onko se pää? On. No niin. Moikka. Sanoksi moikka. Moi moi. Me ollaan täällä Joosuan kanssa. Meillä olisi tänään todella tärkeä asia. Jumala kutsuu meitä olemaan niin kuin lapsi. Jeesus sanoi, sallikaa lasten tulla minun tyköni. Älkää estäkö heitä, sillä sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Totisesti minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Ja mä olen huomannut semmoisen ominaisuuden kaikissa lapsissa on se, että jokaisella lapsella on usko. Jos kerrot lapselle, että saunassa asuu tonttuja, niin hän sen uskoo. Tai jos kerrot, että joulupukki tuo lahjat, niin silloin tämä lapsi odottaa aamuaikaisella ja on niitä lahjojaan ja etsii niitä. Toisaalta, jos kerrot hänelle Jumalasta ja kylvät uskon siementä, niin se uskon siemen saa kasvaa. Meillä pojat monesti haluavat rukoilla ihmisten ja asioiden puolesta. Ja he todellakin uskoo siihen, että Jeesus voi parantaa ja ihmettelevät, jos joku ei paranekaan. Ja nyt korona-aikana Joosua on monesti rukoillut, että korona menisi pois Jeesuksen nimessä. Meillä on siis paljon opittavaa lapsiltamme ja kun pysähdymme kuuntelemaan heitä, he voivat opettaa meille Jumalasta monia uusia asioita. Nyt tähän loppuun me haluttaisiin Joosuan kanssa laulaa vielä Jeesus mua rakastaa. Se on semmoinen meidän lempilaulu ollut pitkään. Ja sitä tämän myötä me toivotetaan teille hyvää yötä. No niin. Jeesus mua rakastaa, Raamattu sen ilmoittaa. Vaikka olen heikkokin, hän mua hoitaa hellemmin. On se heikko? Joo. Mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa. Mua Jeesus rakastaa, niin sanaa opettaa. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes. Jesus loves me, yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Tässä on ruomua. Joo. Sitten sanotaan vielä meidän iltarukous. Hyvää yötä, Jeesus myötä. Kiitos tästä päivästä. Se oli iso iltarukous. Moi moi kaikille.